No terve! Mitä Juha? Mä ajattelin kysyä, että lähtkö tupakalla käy? Minä tarjoan, minulla on tupakkaa nyt perkele. Kato iso Martti Askis. Lähetään tupakalla. Minä tarjoan. Tuo Silverpakin tuossa saatana sanoi minulle, että vittu kun ei mitään saatana saisi tehdä ollenkaan, niin vittu enkä saatana saa jätkeen kanssa lähteä ryyppäämään. Ite saatana akkojen kanssa siellä saatana vetävät vittu kaljaa vittu koko ajan, vittu viinaa juovat saatana ja kaikkea tekee. Vittu minua vituttaa tää saatana meininki. Kiitoksia. Vittu saatana, tuo on ihan pikkuisesti tuo saatana. Onneksi Ville tuli saatana eilen käymään tuolla minun luona saatana tuolla meillä, niin vittu Ville pelasti koko eilisillan saatana, niin Ville on kyllä hyvä tyyppi. Kyllä se on, jos ei se on Janne vienyt sitä partakonetta, niin se on Juha vienyt sitä. Ei Ville oo voinut viedä. Ville on niin hyvä tyyppi. Minä otan kaljasta, minä tarjan, ottakahan siitä kaikki. Vittu, minulla saatan avaajakat missään. Saatan, vittu minä en ollut puhelinta käyttää avaajakat, saatan. Perkele, vittu minä en niinku tajua tuota saatana, kun Sirpa sanoo, että vittu, ei minä tiedä vittu mistään mitään saatana. Kohta kannattaa lähteä, että muuten tuohon Ostareen on muuten hyvänäköisiä muijia. Hyvät perseet on vielä. Lähdetkö sinä Ville mukaan? Tulee hyvät perseet, kun haetaan vähän siideriä siellä. 20 pöllökkiä siideriä. Minä tarjoan. Jannen täytyy maksaa 60 takas, mutta minä en sille se itse sano suoraan. Minä sanon Sirpalle, että se sanoo sille. Perkele, minä en vittu ite uskalla sitä sanoa mitään. Minä uskalla suoraan. Kelle? Oho. Ja Janne ja Juhakin oli eilen siellä saatana jossain jalkapallokentällä saatana. Sillä ei oo mitään. Mitä vittua ne saatana siellä on tehnyt? Perkele, ei mitään, kun ei siellä ketään ollut. Kun aurinkoa ottivat. Vittu ihan paskoja saatana. Vittu poistinkin tuolla Juhan laittamaan pelin saatana justiinsa konnetta. Kohta vähän hakemaan sitä Mokkulaa sieltä saatana. Homolta saatana. Minä en oo mustasokkana Juhasta ollenkaan. Vittu minä vituttaa vaan saatana. Se on Jannin kanssa pyörissä saatana. Se ei saatana töissä käy perkele eikä vittu mistään saa rahaa. Aina sille joutuu tarjoamaan kaikki. Vittu. Vittu minä kyllä saatan kun näet